No niin, lähdetkö? Tule. Lähdetään. Auto. Hei. Tuleeko sä? Tulee. Auto. Lähdetään käymään siellä sitten. Taas duunalle kaikkea muuta. Siinä on se tuttu. Joo, oli tuttuja niin. Oi, mimmus kas, mimmus kas. Ehditään vähän puksailla tässä kaiken näköistä ennen kuin meillä alkaa oikeat jutut. Niin laitoin nyt vähäksi aikaa, katsotaan, en tiedä vielä. Työväki ei ole vielä, tai oikeat työmiehet ei ole vielä tulleet. Niin varmaan joutuu lopettaa, kun on oikeat työmiehet tulee. Isot pojat. Niin. Isot pojat. Pojat kansaurakat. Arskakaan ei ole päässyt koirapuistossa käymään, niin lähdettiin käyttää sitä, kun se kävi vaan aamusköydellä tuolla metsässä. Niin kävi kengurujahdistossa heti aamusta.
Se on Aatu on niin pahalla päällä, se näytti oikein mullekin hampaita tänä aamuna. Jumalauta, mua rupes naurattaa, niin se meni ihan noloksi. Vittu se oli niin hauska, kun se alkoi makoa siis sohvalla ja sit se alkoi syömään sitä tassuansa. Ja mä ajattelin, älä nyt saatana syö, ja aloin siinä. Otin sen suusta pois se tassu, niin se alkoi mulle näyttää hampaita vittu sillä lailla, että ikenet oli melkein verillä. Mua rupes naurattaa ihan helvetisti. Sit se laittoi korvat luimuun ja painoi sillä päässä, että sori, ei ollut tarkoitus, mutta älä tee enää tota. Oli niin vihasena Aatu tänä aamuna. Aatu poika. Oletko sä vielä känkkäräkkä, ootko? Häh? Ootko? Sä olit vähän oli nolo aamulla. Aivan nolo koira. Näyty joo, just ollaan. Näytit hampaitas muka joo. Mulle kehtasit. Oi hyvä tavata sun kanssa. Tuosta... Joo, vähän hellitä, kun on paha päivä, niin... No saa mä rapsuta, älä. Oi, saa mä vähän pikkuhauva, vauva. Niin. Toistepäin. Mä veikkaan, että siellä on nyt populaatioon. Oho, siinä oli volkkari perse maassa. Se oli varmaan vittu betonisäkkejä täynnä. Ei täällä ketään. Mitä ihme? Ei täällä taaskaan ketään. Ei ristiin sijalla. Nitro heippa. Voi perkele sun kans Nitro. Perkele. Se sähköposti saatana joka tuli. Aina on jotakin. Ei helvetti. Jaa, niin. Niin. Ei tollasta saa tehdä vanhalla miehellä. Vanhalla miehellä. No, odotetaan kun tulee se. Siinä jotakin luki, että he lähettää mulle tekstiviesti kuulemma. Äänityksellä jäämme odottamaan, mitä helvettiä se on taas keksinyt. Voi olla, että kohta tulee joku. Niin mä vien sitten teidät autoon. Mä ajattelin, että nyt sataa niin perkeleestä aina välijuttuja, niin täytyy tehdä siihen, laittaa ne elaproofit siihen
portaikkoa siihen yläpäähän. Kunhan tässä nyt tultiin nyt käymään ensin tässä ja sitten täytyy tuo aurinkopaviljonkin varjo laittaa ja sen jälkeen täytyy jos olisi laitettu se roofi sinne. Vittu kun on niin toimeeton olo, tiedätkö? Nyt ei oikein tiedä mitä tekee, mistä päästä aloittaa. Taas. Eilen puksattiin illalla. Oltiin siellä kellarissa. Siellä on niin koste ilma nyt, vaikka siinä on läpi veto koko ajan päällä, mutta satanut niin saatanasti koko ajan. Noniin. Niin täytyy saada nyt vähän duunattua sitä. Sitten jos mä saisin se elaproofi siihen kellariin yläkertaan, niin sitten voi laittaa sinne alapuolelle. Mutta kun se täytyy homepessäkin vielä ihan varmuuden vuoksi. Varmuuden estämisen vuoksi. No joo, on taas hajuja, voi hyvää tavaa. Aatulavehnä. Oho, armeija-auto. Sotilaskotiauto, tällä harjoitus jossain taas. Harjoitus.
Juha Tikka. Voi voi! Ja lämmin leipä. Huomenna mun pitää aamusta lähteä sit saatella taas liikenteeseen ja ensin ja sitten mennään navetan kimppuun ja katoppa Samoni, heippa! Mitä kuuluu kukkuluuru? Auli moulikin. Hello, hello, hello. Äksy Aatu. Se on pahalla päällä tänään tuo Aatu. Tosi pahalla päällä. Maanantai-aamuna se on pinna tiukalla. Oot sä vielä pahalla päällä? Ootko? Tuu tänne. No ää oo sitten. Tuu tänne näin. Tuu tänne. Älä tuu. Älä tuu oikein hampaita mulle aamu. Känkkäränkkä. Aatu. Aatu. Oot sä känkkäränkkä? Ootko känkkäränkkä? Se oli niin hyvä, kyllä niin mainioksi. Ensin näytti mukamas hampaita ja lomaa. Sitten mä rupesin nauraa Aatulle ihan helvetissä. Sori. Sori nyt. Aatu, tuu tänne. Älä tuu sitten. Skeppi. Pallo. Haaks mä sulle pallo? Et sä kuitenkaan sä juokset kerran sen perässä ja se on siinä. Josta mä kerron. Sitten kun oikeat työmiehet tulee, niin sitten menee. Just mä kerroin. Odotellaan niitä, ehditään puksalla aika paljonkin tässä nyt ennen sitä. Jos vaan pääsee täältä nyt eka pois. Niin varmaan ei kaikki halua olla aina riimissä. Ei välttämättä siinä ehdikään sitten mitä tehdä. Katsotaan nyt, että miten me saa. Eihän sitä tiedä. Tulee jos tulee. Onko herran lenkki? En mä nyt kyllä jaksa kauppaa lähteä. Mä inhoon vittu kauppaa. Paljonko on herran lenkin hinta? $1,790. Joo.
Markka 79 penniä. Ottakaa se hetki. Jou taas. Lähdetään sun katsoa mitä mä siellä kellariseinälle tehdään sillä aikaa. Pystyykö sitä herran lenkkiä antaa rouville? Vai onko se pelkästään herra? Kymä. Nyt kun ne on tiputtanut taas koiranmakkaran hintaa, niin kyllä mä tykkään siitä. Se kävi vaan tossa. Oli hetkellinen päähänpisto nimeltä mainitsemattomat kaupat, että se nosti se koiranmakkara 1,29 ja nyt se on taas 99 penniä. 30 penniä mukaan nosti, niin ne jäi hylly. Ihmiset poikot on jaloilla. Mekään ei Aatukas ostettu koiranmakkara. Tuleeko? Laitapa röykki. Kiukkupussi. Ole hyvä, auto tässä. Noin. Zoom. Otetaan karvoista. Anteeksi, varo päätä. Kiitos. Varo pakka päätä. Täällä tää umpparilahja. Umppari joululahja, niin jo. Oo, siinä niin. Oo. Kaljaa heti aamusta. Immo. Immo. Sanoin, että katsotaan. Isä painostaa.
Tuolla oli valkonpaita, mutta ei ollut sama valkonpaita kuin se kaiutinfirma. Oli vähän eri valko. Jääpäs toi nyt toi. Perusopetuksen lukuvuosi alkaa tällä viikolla. Kysymme helsinkiläisessä kimppakämpässä, mikä yhteisöasumisessa kiinnostaa. Miettikää, koulut alkaa ja alkaa toukat taas menee skoleen ja täytyy ajaa entistä varovaisemmin koko ajan. Mistä Tesla mies katsoi niin pitkään mua? Mitä mä syön? Katso varmaan, että onpas upea Smurfi-mobiili. Kuin jollain on varaa ajaa tommosella Smurfi-mobiililla. Varmaan sitä se kattoo. Niin pitkään. Olisi ajeli tosi hienolla uudella Teslalla. Sitten se oli siinä. Oispa mullakin varaa ostaa tommonen Smurfi-mobiili, mut kun ei oo joutu. Oi, mikä? Nyt aletaan lenkille. Olipa komia koira. Lähdetään hakemaan verkkarit. Verkkarit ja lenkkarit, mennään lenkille. Toi oli pakko olla hesalainen koira. Eiks ollut? Mistä mä puhuin, kun mulla hyppäs sanatkin? Ei väistetä, ellei tunneta. Sinä se tulla tupsutat sieltä vaan. Väistämisvelvollisuuden takaa. No, tuolla on lakasulakasuauto. Miksi se Hiakalla on lakasulakasuauto? Meillä vissi kunnan jätkillä kokous siellä. Toimia eka. Sitten mun täytyy huomenna käymään tuon vanhalla kämpällä. Heti aamusta. Ennen kuin Kopijärvellä pakko lähtee. Sulle tulee raskaampi viikko kuin meikäläisen. Millä sä pappa jaksat?